Nyt ollaan täällä Savolan tietyömaalla ja Joonas Hopponen on kertomassa meille hydraulisesta kiilalouhinnasta. Joo, eli tää on semmonen vaaraton ja tärinän poistava kiilaus kautta louhintamenetelmä. Ja tätä voidaan käyttää sisätiloissa, rakennusten läheisyydessä. Ja tästä ei aiheudu vaaraa mitenkään millään tavalla. Pystytään louhia kellareita, takkahuoneita, salajoituksia talon seinustalla. Käytännössä kaikkea. Tää on hitaampaa kuin dynamiitilampuminen, mutta monessa paikassa ei pysty käyttämään sitä. Ja tällä vältetään myös kalliit kustannukset, kuten tärinämittaukset ja räjäytyssuunnitelmat. Eli tää on hydraulisylinteri, joka halkaisee kiven. Se toimii hydrauliikalla. Eli sähkö, sitten niitä on diesel, bensa kautta ilmalla toimivia yksiköitä, jotka tuottaa sen voiman siihen. Ja sitten tuo sylinteri 500 baarin voimalla halkaisee sen kiven. Että se on aika vahva ja käytännössä niin kuin toimii ihan missä vaan. Joo, katsotaan nyt, että miten se sitten toimii.